Ja näin vittu alkaa perjantai-aamu. Perjantai-aamu imuroonilla, kello on 15.09 kohta. Joo, jumalta tulin tuossa. Pitää lähteäkin nyt käymään heti Prismassa. Prismassa tuossa ja käydä kaupassa. Vittu, tää tiellä on nimittäin liukasta. Tää on helvetin liukas keli jo. Helvetin. Tässä taloyhtiössä, niin vittu tää hoittavat huonosti tämän pihaa. Tuossa on monta kertaa yksi mummo vetänyt lipaa tuossa. Ne ei vittu. Niihin pitäis aamulla heti aikaisin nuo hiekotta ja tuota niin paskan marjat. Aina joku mummo tuossa selällä. Siellä on Lidli. Tuossa parkkipaikallahan ne viikonloppusi, niin amikset niin Karjalan lippispiässä istuvat aatossa ja kuuntelevat poppia. Tuohon ne kokkontuu aina. Sitä yhtä ja sammoa lenkkiä aiemmin, että tuohon tullavat aina perisemmän. Voi voi poikia. Kuten mieleeni kesäkuun 6. päivä on lauantai. Lauantai, niin mulla on syntymäpäivä silloin. Syntymäpäivä lähetys tullaan ainakin silloin Potturadiossa. Kesäkuun 6. päivä. Pistäkää kalenteriin ylös. Kesäinen syntymäpäivä lähetys. Pottu täyttää. Paljonko se pottu täyttää? 33. 33 vuotta. Se minua naurattaa, kun jotkut on kysynyt, että kun sä oot 30, niin miksi sä oot tuommoinen? Niin minä oon sitten aina kysynyt, että missä kirjassa se lukko, että minkä ikäisenä pitää olla minkälainen? Tai onko se sitten kun ikuinen? Minähän olen ikuinen lapsi. Poikasessanne, sekin naurattaa, että poikasessanne minua aina luullut, että minä olen poikainen perkele. Ja sitten vielä ihmetellään, kun minä olen 7 tarinanurkkoa tehnyt, että ootko sinä 7 kertaa sanonut pillua? Jos minä 14-15-vuotiaana olen nussimisen aloittanut, niin minä olen nussinut vittu yli 15 vuotta. Niin on siinä muutama kannikka, on siinä muutama perse tullut nähtyä. Ura-aikana. Välillä paskasta ja silikoonia, karvasta, vittu maturaa, vaikka minkälaista. Läskiä, laeha, anorektikko, ihan kaiken näköistä tossa. Eihän tästä kaavaa nyt oo pari päivä, niin mulla oli 666 videota, niin minähän on syntynyt, miettikääpäs tätä, minä on syntynyt 6.6. kello 6 aamulla. Onkohan minä saatanan poika? Onkohan minä saatanan poika? Sanottaan tuossa nyt jotkut akat, ketkä on varattuja ollut, niin siinä on semmosia tappaksia, niin ne on tullut patulluna käymään. Sitten on nussittu. Niin sitten vähän, niin sitten ne on tullutkin kato sitten katumapiäille mukaan niinku ja alkanut selittämään, että minä rakastan miestäni ja blää blää blää. Mä sitten sanon, että no ei sitten tullut siinä vaiheessa mieleen, kun minun kulli uppos sinun pillu, että ei siinä vaiheessa sitä seksin aikana tullut tämmösiä ajatuksia mieleen, että sä rakastat sitä miestä ja näin, että kuiten niin haarat aakes kuin pajatso peli, että ja sitten vähän ajan päästä tuossa on saattanut kuitenkin sama akka tuossa uudesta ottaa yhteyttä, että mitenkä olisi vähän niin kuin, että kyllä ne on akaatti on ovelia, ei sitä pääse yli eikä ympäri, tai yrittävät olla. Koettavat sitten se liittyy tämmöisen jonnin ja pasko, että minä rakastan miestäni ja silti minä annan sulle pillua. Oho! No istu! Siinä. Joo niin, terve. Noin. Terve. Nainen,
Onko persereijässäsi hajuongelmia? Onko persereikäsi kuin hiomaton timantti? Nyt myös viikonloppuna pottukoiran mineraalisaippua palvelu. Uutuutena painepesu. Minä takaan persereikäsi puhtauden. Vittu 24/7. Ota yhteyttä. Ciao!